Ja kyllähän Suomi pärjää tässä kisassa, voi sanoa, niin aika hyvin, että meillä tämä alueellinen eriarvoisuus ei ole niin suurta. Eli erot alueiden välillä ei ole keskimäärin niin suuria kuin monessa muussa maassa, esimerkiksi koulutuksen saralla. Mutta toki meilläkin on sitten semmoisia heikkoja lenkkejä. Näyttää siltä, että turvallisuuden osalta tilanne on jonkin verran eriytynyt. Mutta voi sanoa, että kokonaisuutena koko OECD-alueella niin on positiivista kehitystä tapahtunut koulutuksen ja tällaisen yksityiskohdan kuin laajakaistayhteyksien osalta, eli alueellinen eriarvoisuus on vähentynyt, mutta sitten taas kehitys on kulkenut kielteisempään suuntaan silloin, kun katsotaan turvallisuutta yhtenä esimerkkinä ja toisena sitten tuloja. Ja tämä, oikeastaan tämäkin OECD-julkaisu osoittaa vaan, että alueet voisivat tehdä vielä paljon enemmän yhteistyötä. Opitaan siitä, miten eri puolilla asioita on ratkottu ja mitä uusia ratkaisumalleja on kehitetty. Ja tähän suomalaiset alueet voisivat tehdä paljon enemmän ja sillä tavalla olla myös tiennäyttäjiä, että mitä tämmöiset eurooppalaiset kumppanuudet tarkoittavat silloin, kun tietoa, osaamista käytetään myös paikallisen päätöksenteon tukena. Kiitos. Kiitos.